Moikka. Mun nimi on Samppa ja me ollaan Saraste ja me ollaan tekemässä festari telkkaria. Saraste julkaisi siis viime kesänä toisen pitkä soittonsa, jonka nimi on Toisen maailman ruhtinaat. Nimi tulee siitä, että levy muodostaa kokonaisuuden. Se kertoo siitä, että me kaikki erilaiset ihmiset ollaan kutsuttu ja Jumala kutsuu meitä taivastielle. Me muodostetaan Jumalan suuri perhe yhdessä. No, Sarasteen parhaat festarimuistot, yksi semmonen iso juttu oli viime vuoden keikka tuolla messukeskuksessa. Siellä oli jotenkin aivan mahtava fiilis. Ehkä semmoisena uran helmenä tai niinku upeana kruununa ollaan kaikki varmaan oltu noita roskakuskeja tuolla messukeskuksessa. Nyt ollaan tosiaan aika varhaisessa liikkeelle, että en tiedä, että miten tää tästä oikein, niinku koneet käynnistyy vähän hitaasti tässäkin porukassa. Ei kaikki tässä nyt ole vielä paikalla, mutta tota, missäs... Mitä vitsiä? Jaakko! Jaakko! Se on nukkumassa. Pitäis varmaan käydä herättää se yksi kaveri, joka ei vielä täällä ole. Nähdään keikalla. Joo, nähdään. Yes.